Tervetuloa Porvoo.fi live-striimauskonserttiin. Tänä iltana, vappuaattona, lavalla on Borgo Classic Jazz Quartet. Poseiden ikväll Borgo Classic Jazz Quartet. I bandet spelar piano Rob Dominis. Där är Rob Dominis på flygeln. Yes. På saxofon i bandet har vi Niko Paakkunainen. Han spelar också bongos. Och på bas sousafon har vi Patrik Latvala. Stora sousafonen. Och mitt namn är Tomas Törnus, jag spelar trummor. Och erikoisvieraana tänään Borgo Classic Jazz Quartetilla on itse asiassa Robert Roope Löfflund. Hänkin soittaa saksofoneja. Ensimmäinen kappale oli 20-luvun lopulta Jerry Roll Mortonin ragtime-pianistin sävellys nimeltä New Orleans Bump. Siinä oli vähän viidakko jungle-meininkiä. Jerry Roll Morton oli iso tekijä, kuin jatsi sai alkunsa. Jerry Roll Morton, han var med jo juuri många låtar. Många i hans eget namn, men han påstod också att han hade varit med och skrivit många andra låtar. Vi kommer att i kvällens konsert spela ett par stycken som Jerry Roll Morton också påstår sig ha skrivit. Men vi får se hur det går. Nästa låt. Bemsha Swing. The next song is Bemsha Swing by the elephant pianist of jazz, Thelonious Monk. He was called the elephant because he had so big hands and he was hitting some strange chords, strange notes, and finding out some nice but extraordinary rhythmic stuff. And this is called Bemsha Swing. And it's a swing tune, and the word Bemsha was for a long time something that we were thinking about, what is it meaning? And Bemsha is actually Barbados, because the co-writer of this song was Denzel Best, and his father was from Barbados. So this is some Caribbean jazz music. We'll be right back.
Swing. Seuraavaksi otetaan vähän lattaritunnelmia, kun on kerran vappuaatto, niin irrotellaan latinalais-amerikkalaisilla rytmeillä. Vi ska spela en lite samba bossa nova-akti version av Bye Bye Blackbird. Det här är en, yes, en bongolåt med Nico på bongos. Thank you.
Yeah, Latin stuff. Special guest Roope Löylund, saxophone. Seuraavaksi soitetaankin illan ensimmäinen valssi. Mitä ihmettä? Jazz-bändi, joka soittaa valssia. Tämä onkin All of Me, jazz-standardi, jazz-klassikko. Jerry Roll Morton sanoi, että hänellä oli sormi pelissä tässäkin kappaleessa, mutta lapussa kyllä on eri nimi kuin Jerry Roll. Niko, mitä siinä lukee? Gerald and Marks taitaa lukea. Siinä on aika himmeellä kirjoitettu, mutta luultavasti Gerald and Marks, mutta Jerry Roll Morton sanoi, että tämä on hänen kappaleensa myös, mutta katsotaan. Meni katuun. Niin, kyllä. Niin just. No mutta, det här är i alla fall kvällens första vals. Rob, you can start with the piano, some balls. Thank you.
Kommentteja ollaan saatu tänne. Mulla on tässä skriini mun vieressä ja tässä 11 minuuttia sitten niin Tuula on sanonut, että hyvältä kuulostaa, tykkään tästä, ollappa klubilla jossain. Kyllä, klubitunnelmissa ollaan täällä Grandin lavalla ja koko Borgo Classic Jazz Quartet featuring Roope kiittää Porvoon kaupunkia, että saatiin tulla tänne soittamaan. Tää on upea tilaisuus. Soittaa hienolla lavalla ja hyvällä soundilla. Vi har ett helt akustiskt band. Nu är allt förstås uppmickat. Varenda instrument har en egen mikrofon för att det ska höras ut till alla som lyssnar på streamen. Men här spelar vi helt akustiskt utan en enda högtalare. Och nästa sång blir Joe Zawinuls Soul Jazz Gospel Funk klassiker Mercy. Mercy, mercy. Thank you.
Kiitos. Tack ska ni ha. Thank you. Nu berättar jag åt bandet att vi hoppar över nästa låt. Vi ska inte spela följande. Ei soiteta seuraavaa kappaletta, vaan soitetaan sitä seuraavaa. Eli nu ska vi gå tillbaks i tiden till Kansas City Jazz. Eli nyt mennään ajassa taas taaksepäin. Jatsin alkujuurille yksi tosi tärkeä hahmo oli Benny Moten. Ja Benny Moten sävelsi Moten Swing-kappaleen. Benny Motenin bändistä kehkeytyi sitten Count Basin orkesteri. Eli tämä legendaarinen pianisti Count Basie soitti Benny Motenin kokoonpanossa Kansas Cityssä. Tämä on taas tämmöistä vähän klassisempaa jatsia. Olkaa hyvä. Thank you.
Moten Swing by Benny Moten. Täällä screenillä ollaan saatu viestiä taas paljon. Johnny säger tack för detta. Jari säger yes, todella paras kaikista, mitä on tähän saakka ollut. Thanks guys. No hieno kuulla, me ollaan erittäin kiitollisia. We are some happy, happy, happy guys täällä lavalla, kun saadaan soittaa musiikkia teille ja esiintyä. Ja seuraavaksi otetaan taas Jerry Roll Mortonin jotain käsialaa. Ei välttämättä ole oikeasti hänen biisi, mutta saattaa olla, koskaan ei tiedä. Mutta tämä on siis jazz-klassikko ja jazz-klassikko Taran teemasta. Joo, straight from the top. We'll be right back.
Tiger lähti juoksemaan oikein kunnolla. Klara Vappen sanotaan täällä. Mari sanoo Klara Vappen. Grannes flikka sanoo kiva tack. Hauskoja kommentteja. Pistäkää lisää vaan niitä tulemaan. Ja mehän pistetään lisää musiikkia. Vi ska gå tillbaka till New Orleans. New Orleansissa vaikutti kova semmoinen oikeastaan All Stars lineup bändi, jonka nimi oli The Meters. The Meters soitti instrumentaalimusiikkia, mutta silti pääsivät tosi korkealle ensimmäisellä singlellä musiikkilistoilla Jenkeissä. Soul-listoilla oli aivan 10 kärjessä ja myös Billboardin listoilla niin tosi korkeilla sijoilla, vaikka ei ollut mitään laulua mukana. Kappale on New Orleans henkinen ja siinä on myös New Orleans nimi, Sissy Strut. Sissy Strut. We'll be right back.
Yes, yes, yes. No mercy, vapen räddad. Tack, skriver Frank. Yes. Borgo Classic Jazz Quartet featuring Robert Levlund tackar för ikväll. Det har varit super, super skoj att spela för er. On ollut erittäin kiva soittaa teille. It has been a pleasure playing with these fantastic guys. Niko Paakkunainen, saxophone and bongos. Niko Paakkunainen, yes. Roope Lövlund, saxophones, yes. On piano, Mr. Rob Domenes, yes. Fantastic, grand flygeli. And Mr. Sousaphone, Patrick Latvala, yes. Keeping the base, keeping the home safe. Oh, mittaminen Thomas Törnros, trummor. Yes, vi ska fara tillbaks till New Orleans. En av skaparna av bluesen, Father Blues, mistä kallar han sig själv till, Father Blues, eli bluesin isä, W.C. Handy. W.C. Handy kuunteli paljon bluesmusiikkia 1900-luvun ihan alussa, ja se oli semmoista delta bluesia ja aika vapaata bluesin kerrontaa, ja W.C. Handy oli ensimmäinen, joka sitten pisti tämän bluesmusiikin nuoteille, ja se sai sitten oikeat formit ja raamit, joista sitten jälkipolvimuusikot ovat pystyneet soittamaan uudestaan ja aina uudestaan samoja kappaleita. Ja tämä on siis alkuperäinen 1917 kirjoitettu St. Louis Blues by W.C. Handy. Hauskaa vappua, glada vappen! Thank you.
2 ja 3. Ja toinen kerta vielä. 1 ja 2 ja 3. Niin, mutta me ollaan niin lähekkäin. Joo, joo, joo. Se on myöhäistä. Kiitos, herrat. Kiitos, herrat. Hauska. Ensimmäinen keikka 7 viikkoa. Joo. Kiitos. Mä sulla jatkaa vähän pidetään. Kiitos.